No niin, moi kaikki katsot. Täällä on Arsmitter Vits taas jälleen. Ja tänään ollaan pitkästä aikaa uuden Games-videon päätetty versio. Tän vuoden, niin kuin sanotaanko, viidennen päätetty version esittelyvideon parissa. Mä ollaan tuttu näkemään videon nimessä, että monesko tää on, kun mä en tarkalleen muista. Ja eiköhän tosiaankin ruveta esittelemään itse Gaming Stuppia. Eli tässä näet tosiaankin mun situppia kokonaisuudessaan. Mä arvan, että sisätän tarkemmin esitelmään. Ja tässä on vihdoinkin, näette mun RGB-valoilla varustetun Razerin hiiren toiminnassa. Tämä on mun uusi hiiri. Tän nimi oli siis, mä katson tuossa laatikosta. Razer Basilisk V3. Customize muokattava ergonominen pelihiiri. Razerin Chroma RGB-valoilla varustettu. Tosiaankin. Ja sitten mä voin tästä näyttää teille, että millä sovelluksella sitä pystyy niinku ottakaas. Eli täällä kun on, jos teillä on koneella tämmönen Razer Synapse asennettuna, se tulee siinä heti. Rupee asentamaan sitten, kun se saatte se Razerin tuotteet eli koneeseen kiinni, ja täältä voi sitten valita laitteen, otetaan tää hiiri täältä, sitten mennään tonne Lightningiin, sitten täällä on Advanced Effects käytössä, mennään Chroma Studioon, niin täällä pystytään niitä muokkaamaan. Mä oon tää. Tämä kun klikkaa, niin pystyy tässä valitsemaan värin. Tässä on nyt ihan perus RGB-väri kaikeissa valittuna. Ja tässäkin pystyy, mä huomasin vasta silloin, kun mä laitoin nämä värit tuohon silloin ekana päivänä, kun mä sain tuon hiiren hommasin ja unboxattua, niin mä huomasin, että tämän hiirmatokin väriä pystyy muuttamaan samanlaiseksi. Ja näyttää täältä nyt on nyt sama rytmi tuon hiiren kanssa niille, koska on sama värit molemmissa käytössä, eli RGB kaikissa kohdissa. Mutta tuohon ei tarvitse kuvaa yhteen kohtaan saada ne valot, kun se kiertää vaan tuossa, kun on vain yksi RGB-valonauha tuossa hiirimatossa koko pöydän levyisessä. Ja tuossa on se Razerin tuo juttu, jos te et jostain syystä nähnyt sitä, on nähnyt sitä vielä siitä mun Razerin hiirimaton, koko pöydän hiirimaton unboxausvideossa, niin mä voin jättää sen videon tämän videon kuvaukseen sen linkin, jos te ette ole vielä kerran katsomaan sitä videota. Ja Niin sitten muuten, täällä on sitten toisena uutena juttunut mun setupissa tää viivakoodin lukija Wave-merkkinen. Tätä mä näytinkin jo teille siinä vähän. Tätä näytin teille, että minkälainen ääni tästä kuuluu, kun tätä painaa. Ja kun tän niin kun pistää koneeseen kiinni, niin oottakaa, jos mä näen sitä seuraavassa klipissä, kun mä saan sen koneeseen kiinni. Eli tämmöisellä se näyttää, kun se laitat koneessa kiinni, ja tämmönen valo tässä on, tämmönen laaseri. Tässä lukeekin edessä, että kautialivaroitus laser, ja suomennettuna toi tarkoittaa toi laser light, do not stare with into ream, tarkoittaa, että laseri valo, älä stare into beam, eli eikö se ei niin kuin tee mitään vahinkoa mihinkään varmaan. This device complies with 650 mm laser diode, eli se siihen laitteeseen sisältyy 650 mm pituinen laser diodle. Mä en tiedä, mitä se diodle tarkoittaa. Voitte, jos te näette sen tekstin tosta, niin te voitte suomentaa sen.
voi vaikka, niin joo, sehän kirjoitetaan samalla tavalla kuin sanotaan ja diodle, jos te miettii vaikka kääntäjää ja kirjoitat sinne diodle, niin sitten saatte selville, että mitä se tarkoittaa, niin voitte vaikka tämän videon kommenttikenttää tuonne alas jättää mulle sitten tiedoksen, että mitä se tarkoittaa suomeksi, kun mä en oo käynyt sitä kääntäjässä katsomassa heti ekana päivänä. Tääkin on jo täällä tullut varmaan kaikille tutuksi monelle tämän USB-tuuletin. Täällä on nyt valo päällä ollut koko ajan. Oli jo edellisessäkin videossa on ollut koko ajan siihen asti, että mä oon editoida ja tälleen. Ja tosiaankin. Niin ja sitten mun koneen ihan peruspekseihin kuuluu Intel Core i7 9. sukupolven suoritin. Sitten näytönohjelman toi Nvidian GeForce GTX 1650. Muistin nyt se videokin numeron oikein. Sitten jos joillekin Windows 11, jos teillä joillekin on Windows 11, niin teille kaikille, jotka käytte Windows 11, niin Windows 11 käy teille tiedoksi, kun te meette. Jos te haluatte löytää tehtäviähallin löydetään siinä, niin te meette täältä aloituksessa, klikkaatte hiiren oikealla, eli tällä, missä mun sormi nyt on, niin sieltä kun tulee esiin tämmöiset vaihtoehdot, niin tuolta löydätte tuommoisen kuin tehtäviä hallinta, eli täältä te näette kaikki teidän tietokoneen prosessit ja suorittimen nopeudet, että kuinka nopeasti se pyörittää kaikkea, ja muistilevy, verkko, prosentit, sitten suorituskykyiset näette perusteiden näytönohjaimenne mulla itsellä. Nvidia GeForce se GTX 1650, niin näet sen lämpötila, mulla on tällä hetkellä 45 astetta sillä lämpötila. Täältä on kyllä muista, minkä verran on käytetty 2,1/15,9 kilotavuoli. Sitä tarkoittaa sitä että minkä verran se sitä on käytössä. Sitten suorittimen pyörimisnopeuden näkee tosiaan nyt tällä hetkellä pyörii 4-4,10 GHz. Tuossa näkyy noin kaikki mun ne suorittimen koko tiedot kokonaisuudessaan. Niin kuin se on i7-9750H. Se voi tolleen. Ja täältä näyttää siis sovellushistoria, että mitä teillä on pyörinyt täällä viimeksi, kuinka pitkään. Ja käynnistyssovelluksessa näkee täältä, teillä on käytössä, niitä pystyy poistamaan käytöstä myöskin, jos haluaa käyttää. Täältä näkyy mun sähköpostioste. Ja se mun YouTubeen on sähköpostiosa, joka mulla on Microsoftin palveluissakin käyttävissä noin. Ja ei kai mulla tässä oo muuta sen tarkempaa enempää sanottavaa. Ja muuten te on varmaan nähnyt vielä tätä mun varavirtaa. Eli tää on ollut täällä koko ajan pihassa tuolla noiden kaiuttimien takana. Eli tää on tämmönen perus powerbank. GP:n powerbank, jos muistatte jostain mun vanhemmassa videossa sen. Rupen sen tarkemmin laittamaan tämän videon kuvaukseen, kun siinä on aikamoinen selaaminen löytää se video, missä mä unboxaan se. Että mieluummin vaikka voisin jättää sen mun unboxaus soittelisi tänne videon kuvaukseen, niin sieltä voit sitten käydä rullaamassa selaamassa, että mistä löytyy sitten ehkä mahdollisesti se video. Se taisi olla siellä joo kyllä. Täällä on tosiaankin tätä videota, eteinen video, uusin video on toi nahkatavara A, Ericsson Oy, Harry Black, RFID, Proof, turvalompakon unboxaus. Siinä nyt tossa kokonaan, kun pitää nyt tuolla video tossa, ja nyt näkyy kokonaan. Jos jotkut ei ole vielä käynyt tilaamassa ehkä mun kanavaa, niin mun on 450 tilaajaa siellä. Teidän kannattaa käydä oikeasti tilaamassa se kanava, koska meillä ei mene kuin vaan 50 tilaajaa, niin
pääsitte näkemään sen 500 tilaajaspessun vihdoin viime pitkän odottelun jälkeen, kun mä oon koko ajan odottanut, että koska niitä tilaajia tulee tarpeeksi, niin pääsin tekemään se, joten jos jotkut teidän kaverit te tiedätte tätä kanavaa, niin jakakaa tämä ihmeessä tämä kanava teidän kaverille, tämä video ja tuttaville ja mitä näitä on. Ja mainostakaa ihmeessä se mun kanava eteenpäin, koska mä haluan lisää katsojia, jotta saadaan se 500 tätä jossain vaiheessa, että mä pääsin seuraava spessun tekemään. Ja täällä on mun YouTube-kanavan esittelyvideo, jossa pystyt kaikki mun kanavaan liittyvät jutut löytään. Että jos jotkut ei tiedä, minkälainen mun kanava on, niin täältä. Kun te menette katsomaan tämän mun YouTube-kanavan esittelyvideon, niin sieltä löytyy melkein kokonaisuudessaan käytännössä mun kanava, koska se on 8 kuukautta vanha video. Ja täältä löytyy mun videoita mun kanavalta. Tässä on uusimmat viis. Toi unboxos, mikä tuli 39 minuuttia sitten varmaan enemmänkin. Koska mä en ole päättänyt tätä YouTubea nyt. Ja kannetute unboxaus. Fortnite tappu montake. Roiskaan bonus 32 Horror Tour. Roiskaan level 47 Raiders Gift. Ja Roiskaan bonus 31 Morning Down Gameplay. Ja täällä on tämmösiä kaikenlaisia mielenkiintoisia videoita. Mä rupeen niitä sen tarkemmin näyttämään. Ja täällä on, jos te ette tiedä, missä löytää mun kaikki videoaiheet, niin luotuissa löytää ainakin nää Fortnite montakit, synttärilivet, pelata B-Star-videot, tiedotusvideot, Benrapit. Benrapit musasta pelataan Fortnite Dance Inline testaus. Katsojen suppien arvostelu, Fittigan videot löytyy täältä sitten, Shorts-videot, mun biisit, uusi vuosi, Rolliskaidit leveys, joulukalenteri, pelataan Rocket League, pyörä- ja race-videot ja jne. Ainakin puhelimella ei näy nämä kaikki tässä, mutta sitten jos haluatte puhelimella löytää kaikki mun videoista, niin täältä löytyy sitten loput täältä soittolistat, joihin olen koonnut videot aiheetta, että jos ette ole vielä sitä kohtaa löytänyt, niin se on tässä luottajan soittolistajan alapuolella heti. Seuraavana tässä näin. Mutta eikä mua tässä sen mitään ihmeellisempää ole näytettävää. No. Nyt mene siihen videoon. Eli tosiaankin ei tässä ole mitään ihmeellisempää näytettävää. Ja jos olet tietää kaikki mun Discord-selvot myöskin, niin ne muuta kuin vaikka mainin YouTube-kanavan esittelyvideo. Voi jättää se tähänkin video ihan sen varalta. Tämän videon kuvaukseen linkin, jos jotkut ei ole jostain syystä vielä käynyt katsomassa sitä. Niin käykää ihmeessä katsomassa, jos olette uusia tällä kanavalla, etkä tiedä vielä mitään mun kanavasta, että minkälaisia videoita täältä löytyy ja minkälainen Discord-server mulla on ja niin edelleen. Ja tosiaankin, piskaa tällä videolla tykkäänsä, piskaa kommenttiboksiin kommenttia, jos tulee kysyttävä tähän videoon liittyen. Ja semmoista. Ja voitte esittää sitten videoehdotuksia, että jos teillä tulee jotain toiveita mieleen, niin Discord-servolle vaan ehdottomasti liittymään. Kutsulinkki löytyy tämän videon kuvauksesta. Lukekaa ehdottomasti se kuvaus, sieltä löytyy kaikki mun somet. Ei ihan kaikki sieltä löytyy mun Snapchatti, Instagrami, Discord-servu, Twitchi ja siinä taisi ollakin, ja YouTube-kanavan tilauslinkki tietenkin täältä. Jos te ette tiedä, missä löytyy mun kaikki somet, jos on niin uusia tällä kanavalla, niin täältä kun tämä tietoisuutta ja selaatte mun tietoisuudelta tänne ihan asti, niin täältä löytyy nämä linkit, eli Steam, Instagram, Snapchat, Twitter, Discord, TikTok, PlayStation Network ja Twitch. Ja jos jotkut ei ole vielä on uusia mun TikTokissa, niin täältä löytyy mun käyttäjä. Täällä on 6 seuraajaa mulla. Uusin käyttäjä tää on yksityinen. Sitten kun te seuraatte mun tätä käyttäjää, niin pääsit näkemään mun videoita ja tälleen. Sitten mun vanha käyttäjä on Arkmaster 5, josta on se rolliskaan video poistettu tekijänoikeus vaatimuksen saamisen takia.
Mä tuun jossain vaiheessa ehkä tänne myöskin tiedottamaan YouTube-videoista, kun mä oon tiedottanut koko ajan niistä Instagramia. Ja eikä mulla muuta. Kiitos, kun olet katsomassa sitä videoa. Ja eiköhän tää video olisi tässä, joten nähdään ensi videon parissa. Se on sensa. Moro!